Nää jutut tulee tähän videolle. Ihanaa lasta. Ei kato mitään musiikkia laiteta. Niin. Laadukkaita juttuja. Nyt vähän. Iinan päälle, Iinan päälle. Ei Iinan päälle, ei Iinan päälle. Mä sanoin, että älä tuu mua päin. Oh. Tuu kohdalle. Mun piti jo katsoa kameroille vielä, tuleeko se päältä. Et päin kyllä tuu. Hei, mitä sä teet? Ihan hullu, yrität tulla päälle. No mun päälle ei sit tulla. Et sä tuu päälle. Kissa jää jalkoihin. Apua, mä jäin ite jalkoihin. Ja nyt Berperi jää jalkoihin. Tällainen on kaikki. Arvatkaa mitä mua tekis mieli. Laskea pullaa. Virvon varvon. Ui! Lähtee vähän räpylät. Kyllä se täällä naurattaa, mutta ei se tuolla paljon naurattaa. Mabu! Mabu! Emppu! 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 Emppu. Ei emppu! Oa! Oa! Varo nyt tippumisminen on. Älä tipu! Mä pystyn pidättää tätä samalla, kun mä yritän pysyä kurissa. Huhhuh. Huhhuh. Murha jarrua kuluttaa. Hienon näköistä. Tästä melkein näkee jotain. Jes, toi oli hyvä. Väärä. Väärä. Väärä laukka. Nyt oli oikein. Toi oli väärä! Ei ollut oikein. Miksi sä hyppyit siinä? Se keventää. Siinä lähti. Nyt on mitään vauhtia, minä en tohon mene. Mutkat suoriksi. Hullu! Hullu! Hullu kun seinäkello! Hullu saakeli. Hei hullu! Vittu mitä hulluja. Hullu. Ihan hullu. Mitä poika? Sekasin. No näin! Mä en nyt oikein kykene. Okei joo. Ai jappelu! Ei syö! Tästä on jotain. Mä tähän sun jalkaan. Se ei oo mun jalka. Osa tulla. Apua enää ojaa! Apua! Pikkis! Meni ojaan. Nyt meni muuten ojaan. Emppu! Sai käsi sua siitä. Jos toiset saapuu. Arvasin, että se pelästyi. Mä oon täällä puskassa. Jos sulla on rautasilti. Kuuli pitkänä katsoo sinua. Ui, näin voi. Ui. Repumaatalo. En mä enää pysähy. Hyvä, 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 hyvä. Nei, nei, nei. Iraville!
Noniin. Tää on Empun dieettiohjelma. Läski. Pyllerö. Sä oot niin leijamajuri. Heija, ennen kuin heittää leijaa. Idiootti. Tule. Ei kun mennään me Rami. Ei kun mennään me Rami, ei sekään suostu. Tule. Ei kun mennään me Rami. Hyi kaaduit sä? Hyi hitto. Hyi vaan oskoin kotivideoihin jossain, kun mä olisin saanut kaatuun. Ai jaa. Hyi helekatten. Apua, ai jaa, mä ees. On se 2 idioottia. Nyt ei kyllä kotiin päin kääntyisi kuin mammari. Tää on mammari. Munapää! Nyt kaikki nää tullut tuhahdukseen. Mä tulin ainakin vaan tuhahdukseen. Nää. Ootko nää mut ilman paitaa? En välttämättä. Ilman housuja. Sami rupee taas kohta heittelehti. Kohta hörppää tonne ojalle mäkään. Hörppää ojaa. Mutta joulurauhaa hei majuri! Hyvä, käppys toiseen eteen. Ei vittu. Eikä. Mä en pidä yhtään näis mukana. Meidän Nyt Inkku tappaa mut. Toi saa niin turpiinsa toi hevonen kyllä. Hyvä Iina! hienoa työtä Inkku. Aha, hevosella. Sillä yli. Ja naamalle siihen paskaa. Saiko sen siitä? Tulla nauraa sinne kisapaikalle. Tuntuu, että tuuli heiluttaa tätä kameraa. Tää ei pysy lainkaan. Kato nyt. Kato. Joo, hulluttelee. Aivan pelottavaa. Sen päässä taas ne pienet rattaat lyö tyhjää. Sillä on vähän kuin Homer Simpsonin se simpanssi istuu siellä ristiistunnassa ja lyö niitä lautasia yhteen. Kerro vähän Iina. Älä ottanko kuvaa? Ei, kun otin video. Tosi hot. Tää on hyvä. Tää on. Oliks hauska mennä Frankkarilla? Ihan kuolasta sun. Kinitorta. Kun on pierupukit. Tutsu takas vielä! Mä yritän tältä härältä. Kuka? Majuri. Laita kypärän päähän, jos sä et voit lujaa. Sulla on monta lasta. Mulla on yhtään lasta. Se oli Vino! Se omenafriikki Jossu. Se on vähän kuin murtomaa hiihtoa. Vitsi, ui. Sinne tippu. Oi. Mä sain videolle. Mulla ei ollut sarjakuvauksella.